Minä olen Pekka Koskela, ikä 35, olen Seinäjoelta kotoisin ja olen ammatikseni luistellut kilpaa 15 vuotta. Varmasti kaikki on lähtenyt siitä, että olin tosi urheilullinen lapsi ja nuori, että tykkäsin toki ihan pienenä jo kiipeillä ja liikkua ja juosta paikasta toiseen. Eli pikaluistelu tuli sitten siihen noin 7-vuotiaana kuvioihin mukaan ja menin koittamaan semmoisia ensiluistimia, missä oli pitkä terä kuitenkin. Ja sitten huomasin, että näillähän pääsee kovempaa kuin mitä kaverit ikinä on luistellut. Ja halu vaan päästä kovempaa ja sitten voittaa se pari ja kaveri. Ja sieltä kautta sitten tällä reitillä on ollut. Ja hienoimmat hetket on ilman muuta 5 arvokisamitalia. Niillä on jokaisella oma paikka oikeastaan mun sisimmässä ja muistoissa, että juniori maailmanmestaruusmitali oli sellainen omanlaisensa omalla kotiradalla ja ulkojäällä saavutettuna ja kaikki lukioaikaiset kaverit siellä katsomassa hurraamassa, niin se on ollut semmoinen niin kuin hyvin, hyvin mieleen jäävä muisto. Ja yksi semmoinen, mikä muistuu mieleen, on Hamarin sprintti MM:t, jossa 1500 hävisin sitten maailmanmestaruuden 4 matkan jälkeen. Se oli semmoinen aika legendaarinenkin kilpailu. Sitä mä ihan varmasti jään kaipaamaan sitä tunnetta, mikä oli Heerenveenissä MM-kisoissa, kun mä menin Mulderin kanssa toiseen kurviin ja ohitin sen siinä ja koko halli vihelsi käytännössä siihen asti. Ja sitten vaikka sä luistelit, niin sä kuulit, että siellä oli ihan täysin hiljasta sen jälkeen. Niin se on sellainen, mitä varmasti kaipaan, että siinä on varmaan jotain semmoista vallan tunnetta mukana. No tähänkin varmaan tulisi tosi pitkä lista, jos miettii, että mitä en jää kaipaamaan uralla, mutta semmoisia tunteita, mitä tulee esimerkiksi siitä, että kun saatiin toinen lapsi, niin piti seuraavana päivänä lähteä kotoa. Niin se oli ehkä niin kuin kaikista pahin niin kuin tilanne tuoreena isänä, vaikka ei ollut esikoinen, mutta kuitenkin niin se tunne, että sä haluat tutustua pieneen ihmiseen ensin ja sitten vasta mennä näihin meidän niin kuin maallisiin velvoitteisiin, niin se tuntuu olevan vähän niin kuin semmoinen hankala juttu hypätä junaan sitten. Vuoden 2012 Pohjanmaan urheilija oli suuri kunniaosoitus mulle, koska muistan, että silloin oli aika kova taso. Ja muutenkin on ollut vähän sillä lailla Pitkämäen Teron kanssa aina, että vuorotellen jotain palkintoja on käyty pokkaamassa. Ja aina seurannut toki niin kuin Teron toimintaa muutenkin tosi tarkasti ja fanittanut häntä, mutta sitten myös niin kuin tässäkin mielessä, että leikkimielestä on arvuutellut, että kuinkahan tänä vuonna käy. Pohjanmaan urheilugaala on toki tärkeä niin kuin tämän meidän urheilukulttuurin ja huippu-urheilukulttuurin kehittämiselle. Ja mä pidän siitä, että siellä on tämmöinen sidosryhmä ympäristö, että tapaa paljon niin kuin muiden lajien edustajia silloin urheilijana. Ja että niitä semmoisia foorumeita on aika vähän kuitenkin aina järjestetty ja on olemassa, missä pystyttäisiin ihan niin kuin ihmiskohtaamisia luomaan. Ja sä oot kuitenkin urheilijana aika eristyksissä aina, koska kalenterointi on sitten tietynlainen ja kilpailutilanteet, niin siellä ei tavata oikeastaan ihmisiä hirveästi muuta kuin moikataan vaan. Hyvin lämmöllä odotan taas urheilugaalaa ja se on semmoista glamouria, mitä meidän pitää urheiluun saada lisää.